Oikein hyvää huomenta kaikille täältä MF-AMK Superdigital-hankkeesta. Tänään pääsemme kuuntelemaan webinaaria, jonka otsikko on Tekoälyn perusteet ja luovan työn työkalut. Ja tämä webinaarihan avaa meidän maksuttomien tekoälywebinaariamme sarjan, joka järjestetään tässä kevään mittaan. Tervetuloa vaan kaikkiin niihin kuulolle. Ja tämä webinaarisarja on osa Euroopan unionin osarahoittamaa MF-AMK Superdigital-hanketta, ja vastaamalla palautekyselyyn tämän webinaarin jälkeen niin te voitte tilata uutiskirjeen tai tulla vaikka pilottiyrityksiksi ja pääsette sitten ensimmäiseksi tietämään, milloin avaamme maksuttomat verkkokoulutukset, eli sellaisiakin on tässä vielä tulossa hankkeen tiimoilta. Tässä ensimmäisessä osassa me tutustutaan tekoälyn perusteisiin käytännönläheisellä ja konkreettisella otteella. Ja kouluttajana meillä on täällä Umberto Ontsa ja päästän kohta Umberton ääneen ja hän voi kertoa sitten enemmän, mitä tuleman pitää. Tästä webinaarista tehdään tallenne, se tulee teille sähköpostiin ja yleisö saa ja voi ja toivotaan kysymyksiä, kirjoittakaa niitä sinne questions eli kysymykset paneeliin, niin minä sitten webinaarin loppupuolella kysyn niitä Umbertolta. Mutta nyt Umberto, ole hyvä. Terve ja hyvää huomenta kaikille. Kiva, että olette päässeet online ja teitä on kuulemma aika paljon siellä jo kuuntelemassa, mun mielestä noin pari sataa suurin piirtein, että kiva nähdä, että ihmiset on kiinnostuneita tekoälystä ja sen perusteista ja nyt niin kuin näistä työkaluista ja näin, että tämä on nyt tämä ensimmäinen setti, mitä me tehdään, niin käydään läpi tässä näin on niin kuin hyvin pragmaattinen, tässä on aika paljon semmoista monelle ihmiselle varmaan jo tuttuakin, mutta monelle ihmiselle varmasti paljon uuttakin, että käydään tämmöinen niin kuin alkuun tämmöinen perusteet läpi ja sitten päästään siitä sitten eteenpäin niissä myöhemmissä webinaareissa, katsotaan vähän tarkemmin sitten niitä detaileja ja sitten vähän niin kuin enemmän semmoista advanced puolta sitten, mutta nyt käydään ensiksi tämmöistä niin kuin perustetta läpi ja saadaan kaikille semmoinen yhteisymmärrys siitä, että mitä tämä on ja mihin tämä on menossa tämä tekoälyn tuoma upea maailma. Eli mä oon Umberto Ontsa ja mulla on tommonen yritys kuin Umberto Ontsa Designs, eli mä toimin tämmöisenä moduuli- ja AI-konsulttina ja tosiaan toimin myös TBW Helsingin innovaatioyksikön Nextin design- ja tekoälyn johtajana ja sitten kuulun vielä tonne APFin hallitukseen ja tekoälyjaoston jäseneksi. Olen opiskellut teollista muotoilua ja sitten muotoilun johtamista Suomessa ja Sveitsissä. Ja sitten brändikokemusten ja suunnittelun saralla ja innovaatioiden parissa on tehnyt töitä vuodesta 2012. Että jonkin verran tässä on tullut tehtyä erinäköisiä hommia liittyen muotoiluun ja nyt sitten tekoälyyn tässä viimeiset 4 vuotta. Ja sen voisin tuosta niin kuin aluksi sanoa, miten tekoäly lähti mulle niin kuin kiinnostuksen kohteena, niin silloin tuossa 4 vuotta sitten suurin piirtein, kun rupesin lukea tästä ensimmäisiä kertoja, niin mä rupesin ymmärtää aika pitkälti sen heti, että tässä on semmoinen teknologia, mikä voi niin kuin, ei ehkä kaikki viedä multa työtä, mutta ehkä niin kuin voi syrjäyttää mua jossain määrin niin kuin luovana henkilönä ja näin, ja mä rupesin pelkäämään sitä jopa vähän, ja sitä kautta sitten ajattelin, että mä otan niin kuin härkää sarvista kiinni ja rupesin vähän tutkimaan, ja tajusinkin, että tässä onkin paljon muuta, mitä se voi sitten mulle niin kuin ammattilaisena tuoda, ja mitä kaikkea mä voin niin kuin oppia siitä, että uusia niin kuin tieteenaloja tai uusia skillsejä tai muuta. Että tämä oli semmoinen, niin kuin, mitä mä koin sitten kuitenkin, että on parempi heti lähteä ymmärtämään ja katsomaan, että mitä siitä voi oppia sen sijaan, että mä jään taka-alalle. Ja sitten mä suosittelen kaikille muillekin, että sen sijaan, että sitä pelkää tai sitä vieroksuu, niin kannattaa mieluummin tehdä niin, että ymmärtää vähän sitä perustetta ja sitten siitä helposti sitten ymmärtää sen, että niin kuin mitä kaikkea sitä voi itselleen saada ja itselleen niin kuin ammattilaisena. Meidän menu tänään on tämmöinen, että käydään niin kuin 5 eri kohtaa ja puhutaan vähän siitä, mitä tekoäly on ja mistä se on niin kuin lähtenyt, miten se muuttaa luovaa työtä, ja miten se muuttaa niin kuin markkinointia ja sisällöntuotantoa, minkälaisia ratkaisuja sinne on tulossa.
Sitten käydään vähän tuommoisia tekoälytyökaluja läpi, että mitkä ne keskeiset työkalut on. Niitähän on tosi paljon, mutta mä nyt olen valinnut muutaman tämmöisen niin kuin eri työkalun tuohon noin, mitä tuossa sitten käydään videomuodossa sitten läpi ja katsotaan vähän, että miten ne toimii ja mitkä niissä on semmoiset yksityiskohdat ja tämmöiset, mitkä on niin kuin hyvä muistaa, kun niitä käyttää. Ja sitten tosiaan puhutaan vielä eettisistä ja saavutettavuusnäkökohdista, silleen muutama sana. Meillä on niistä tulossa vielä sitten myöhemmässä vaiheessa niin kuin oma osionsa kuitenkin, niin sitten tosiaan niin kuin tässä vaan katsotaan vähän niitä läpi silleen toisesta aspektista ja katsotaan vähän, valmistellaan siihen, että mitä kaikkea siitä on hyvä muistaa, kun tekoälyä käyttää. Eli tämän webinaarin objektiivit on myös nämä 5 kohtaa, jonka jälkeen mun mielestä osallistujat kuitenkin kaikki sitten ymmärtää nämä peruskäsitteet ja toimintaperiaatteet. Eli se on niin kuin hyvä se lähtökohta, että ymmärtää ne perusteet, niin sitten osaa käyttääkin sitä sillä tavalla niin kuin eettisesti ja mahdollisimman tehokkaasti kuitenkin sitten, kun heti lähtee ensimmäisiä kertaa tätä teknologiaa kokeilemaan. Ihmiset osaa sen jälkeen selittää, miten kono-oppiminen ja neuroverkot niin kuin toimii, että se on niin kuin, että siitä ei tarvitse lähteä jargonia sitten selittämään, että osaa sitten yksinkertaisesti ymmärtää ja selittää sitten muillekin kavereille ja kollegoille sitten, että mikä tämä on tämä teknologia ja miten se sitten toimii. Kaikki sitten sen jälkeen tunnistaa myös yleisimmät ne tekoälyyn liittyvät myytit ja faktat, ja nehän on vähän semmoisia asioita, mitkä sitten jokaisella on niin kuin henkilökohtaisia tai sitten on semmoisia asioita, mitkä liittyy, mitä on julkisesti kuullut, ja sitten osaa varmaan sen jälkeenkin itse sitten niin kuin purkaa niitä asioita ja ymmärtää, että mitkä on totta ja mitkä on väärin. Ihmiset saa hyvän niin kuin yleiskuvan keskeisistä tekoälytyökaluista ja miten ne toimii luovassa työssä. Ja sitten, että miten tekoäly voi täydentää ja tehostaa luovaa prosessia. Ja tietysti tähän myös tulee se, että millä tavalla ihmiset sitten saa myös niin kuin uusia tämmöisiä skillsettejä tai niin kuin, uusia taitoja, koska tekoäly myös mahdollistaa sen, että pystyy oppimaan paljon uutta ja paljon aika nopeasti ja uusia tieteenaloja sitä kautta ja uusia taitoja sitä kautta. Tekoäly on ajattelutapa ja miten sitä kannattaa niin kuin hyödyntää arjessa. Eli se kannattaa muistaa, että se on kuitenkin sellainen arjen työkalu, millä tavalla sitä voi käyttää henkilökohtaisessa elämässä, arjen askareisiin tai sitten vaikka työelämässä ihan niin kuin arjen asioiden hoitamiseen ja näin poispäin. Eli tosiaan luovuudessa se auttaa ideoimisessa ja konseptien luomisessa ja tosiaan ne nopeutuu tosi paljon niin kuin sitä kautta, kun sä pystyt keskustelemaan sen sijaan, että sä juttelet välttämättä heti ensiksi kollegan kanssa, niin sä voitkin jutella sitten tekoälyn kanssa, koska se on niin kuin keskustelupohjainen tämmöinen kone, niin sitten sä pystyt käytännössä ajatella, että se on sun niin kuin, vähän niin kuin digitaalinen kollegasi. Se auttaa strategiassa. Eli sitten se auttaa tosiaan niin kuin sen, että sulla on niin paljon dataa vaikka jostain asioista ja trendejä, mitä sulla on vaikka paperissa, ja sitten sä pystyt niitä kautta sitten hyödyntämään upottamalla tekoälymalliin ja sitten keskustelemaan sitä datasta tosi nopeasti ja katsoa sitten, että minkälaisia päätöksiä sitä kautta sä pystyt sitten tekemään. Sisällön tuotanto, eli sen sijaan, että sä kirjoitat itse vaikka jonkun blogipostauksen, niin sä pystyt yhtäkkiä tekoälyn avulla mahdollistaa sitten tämmöisen niin kuin tosi nopean pohjakirjoittamisen. Eli sisällöntuotantokin tosiaan nopeutuu huomattavasti paljon nopeammin, koska sä pystyt sitten tekemään tämän pohjatyön tekoälyn avulla ihan vain keskustelemalla. Sitten se on tosiaan, pitää muistaa, että se on työkalu meille ihmisille, eli se vahvistaa meidän yhteistä työtä ja sitten tosiaan niin kuin tiimityöskentelyä keskenämme, eli se ei kuitenkaan korvaa sitä meidän ihmisen työtä. Et se oli semmoinen asia, mikä mä itse kuitenkin sitten aika nopeasti kuitenkin tajusin sitten, kun tuossa pelon kautta sitä lähdin opiskelemaan. Ja aloitetaan siitä, että mitä toi tekoäly nyt sitten on ja mistä se on niin kuin lähtenyt. Tässä on semmoinen, niin kuin, mitä mä oon tykännyt aina aloittaa tämän, vähän niin kuin tällä tavalla sanomalla, että me ollaan niin kuin, jos miettii, että ihminen on niin kuin tuhansia vuosia aina tehnyt niin, että millä tavalla me ollaan saatu arvoa meidän työlle. Eli miten niin kuin me ollaan saatu kehitettyä sillä tavalla, että, tai sanotaan näin, että jos vaikka ihminen on halunnut ensiksi niin kuin tehnyt viljapellolla hirveän määrän duunia, että se pystyy tekemään arvoa sille koko duunille, niin nyt se muuttuu sillä tavalla, että niin kun
automatisoidaan myös se niin kuin viljapellolla tehty työ. Eli sillä tavalla, että ennen on tehty sillä, että on niin kuin, ajattelu ja tekeminen on ollut semmoinen asia, mikä on meille se arvokas asia, millä tavalla pystytään niin kuin perustelemaan, minkä takia meidän työ on arvokasta. Mutta nyt me pystytään myös niin kuin se ajattelu niin kuin käytännössä perustelemaan, että me pystytään käyttämään sitä niin kuin sen arvon perusteena. Eli käytännössä me pystytään automatisoida paljon sitä ajattelua, kun ennen vaikka pelkkä tekeminen yritettiin automatisoida sillä tavalla, että me laitettiin vaikka hevoset vetämään viljapellolla ryöppäämään se koko pelto uudestaan. Eli me automatisoitiin käyttämällä hevosta sen viljapellon niin kuin ryöppäämiseen tai kääntämiseen, mutta nyt me pystytään automatisoida se ajattelukin ainakin puoliksi. Ja se, että me ymmärretään tämä muutos, niin meidän kannattaa kuitenkin yrittää tarkastella semmoisia keskeisiä tekoälyn tyyppejä, että mitkä sitä niin kuin muokkaa ja mitkä sitä on niin kuin lähtenyt tekemään, niin kuin, mistä se on niin kuin lähtenyt. Ja tekoäly on siis niin kuin tämmöinen isompi aihe itsenään. Siellä on paljon eri tämmöisiä subkategorioita, ja se, mihin me keskitytään tänään, on niin kuin tuo koneoppiminen, eli ML, ja sitten generatiivinen tekoäly. Ja koneoppiminen on siis käytännössä sitä, niin kuin tuossa kuvastikin näkee, niin koneoppiminen on niin kuin vähän semmoista, se on niin kuin algoritmien ja datan käsittelyä. Eli periaatteessa niin kuin sulla on kone tai koneen näkö tässä tapauksessa, jota vaikka lukee autoja, kuinka monta niitä liikkuu ja mihin suuntaan ne menee. Vaikka niin kuin, koska ajatella vaikka, että itseohjautuvat autot, kun ne lukee ympäristöä sensoreiden avulla, niin sitä dataa tulee sinne sisään ja sitten nämä algoritmit niin kuin lukee sitä dataa ja tekee päätöksiä niin kuin sen puolelta, mutta se ei generoi mitään uutta dataa. Se, mikä nyt tässä tuli sitten uutena, on tämä generatiivinen tekoäly, joka on sitten semmoinen erikoisempi juttu, eli se luo uutta dataa. Eli se, että sä annat sille syötteen, niin se pystyy sen syötteen perusteella generoimaan jotain uutta, mitä koskaan ennen ollut olemassa. Ja tämä on niinku se niinku fundamental, eli se perustava uusi ero, mikä tässä koneoppimisessa nyt on, tai tekoälyssä on just tämä generatiivinen puoli. Ja se, miten tämä on niinku ennen niinku lähtenyt menemään, on ollut sillä tavalla, että aina ennen kuin sä oot ollut vaikka yliopistossa, ja sä oot halunnut oppia vaikka puhesynteesistä tai robotiikasta, tai puhetunnistuksesta tai muusta, niin tässä on ollut aina sillä tavalla, että sun on pitänyt vähän niin kuin mennä aina eri osastosta eri osastoon opiskelemaan yksi tieteenala itsekseen, eli siis ne on ollut aina vähän niin kuin erikseen toisistaan. Että sä et ole pystynyt oikeastaan sillä tavalla ajatella, että no, minä menen nyt lukemaan robotiikkaa ja sitten mä ymmärrän automaattisesti konenäön, vaan sun pitää niin kuin vähän, kun ne on aivan eri tieteenalat, sit sun pitää vähän niin kuin niitä kaikkia sitten käydä tarkastelemassa vähän niin kuin uudella aspektilla ja opiskelemassa sitten niitä erikseen, että sä pystyt sitten niitä hyödyntämään sun työssä. No mitä sitten tapahtui 2017, niin oli tämmöinen suuri konsolidaatio, eli yhtäkkiä näistä kaikista saatiinkin tehtyä yksi kieli, eli ne sidottiinkin kaikki saman tämmöisen niin kuin tieteenalan alle, eli generatiivinen tekoäly mahdollisti sitten sen, että ne saatiin sidottua sitten yhden kielen alle, eli sun ei tarvitse mennä enää osastosta osastoon opiskelemaan asioita, vaan yhtäkkiä ne onkin sitten helppo, niitä pystyykin kontrolloimaan helposti yhden kielen alla. Ja koska kaikki perustuu kieleen, eli meidän yhteiskunnassa data on musiikki, video, värejä, kuvaa, koodia, jopa pörssi, DNA sun muuta, niin nyt niitä pystytään tosiaan kontrolloimaan kaikkia niin kuin yhdellä kielellä, eli tässä tapauksessa niin kuin promptauksella. Eli tosiaan niin kuin, tätä kutsutaan tämmöiseksi kuin Generalized Linear Longitudinal Mixed Models, eli se on käytännössä niin kuin tämä on se koko teknologian nimi, millä tavalla se kieli on niin kuin rakennettu. No miten sitten sille koneelle puhutaan? No koneelle puhutaan antamalla kehottajia, eli promptaamalla, eli monesti puhutaan, että mikä tämä prompting on. No se on käytännössä se syöte, minkä ihminen kirjoittaa koneelle, että se kone ymmärtää, mitä sen pitää niin kuin antaa ulos. Eli minkälaisen niin kuin lopputuloksen sen pitää sitten ihmiselle antaa, kun se promptaa sen ja pyytää. Eli käytännössä pyytää koneelta jonkun vastauksen, niin sitten se promptataan. Eli kirjoitetaan vaikka, että anna minulle kuva lehmästä maitopellolla kesällä Rantasalmella, niin sitten se tekee sen sulle, koska se ymmärtää, mitä nämä kaikki siellä kontekstit siinä sun kuvauksessa tarkoittaa. Koska generatiivinen tekoälykyky toimia niin kuin yhdellä universaalilla kielellä, niin se avaa tosiaan niin kuin ovia rajoittamalla luovuudelle. Eli se, että sä voit keskustella
koneen kanssa, ketä ymmärtää kaiken jo meistä kirjoitetun asian jossain määrin tuolla netissä tai sitä, miten se on koulutettu, niin sä voit vaan miettiä, että kuinka paljon sitten se luovuuskin pystyy sitä kautta kasvamaan. Ja se, mihin tämä on niin menossa, eli me ollaan tosiaan niin tuolla AI, pienellä vasemmalla näkyy tuo AI tuolla pienenä, niin me ollaan tosiaan niin siinä vaiheessa tällä hetkellä, me puhutaan niin ihan vain tekoälystä sen ensimmäisenä vaiheena, mutta me ollaan menossa ihan juuri näillä näppäimillä, me ollaan menossa AGIin puolelle, joka on Artificial General Intelligent, ja sitten sen jälkeen me mennään ASIin, ainakin näin väitetään, eli ASI on sitten Super Intelligent, eli AGI on sitten käytännössä tämmöinen niin kuin, käytännössä tarkoittaa sitä, että sitten kun tekoäly on AGI-vaiheessa, niin se pystyy ymmärtämään ihmistä jokaisella sen kognitiivisellakin tasolla, eli puhutaan jopa siitä, että se pystyy ymmärtämään, mikä on rakkaus, mikä on kipu, mikä on, vaikka se ole kokenut kipua, mutta se pystyy ymmärtämään sen sitä, koska meillä on niin paljon kaikkea dataa meidän kivusta ja kaikkea siitä tunnetiloista ja siitä kaikesta. Ja se on se, mikä tuntuu vähän ehkä pelottavalta, eli miten kone voi yhtäkkiä ymmärtää ihmisen tämmöisiäkin niin kuin puolia. Mikä on sitten ASI, puhutaan asiasta, mitä ei me ihan vielä ymmärretäkään, mutta se on kaikkea tätä sitten yhdessä. Ja tekoäly tosiaan tulee olemaan jossain vaiheessa niin kuin täysin multimodaali, eli kaikesta kaikkea. Tällä hetkellä, kun sä kirjoitat vaikka ChatGPT:in, sä pystyt saamaan tekstiä ulos, sä pystyt saamaan kuvia ulos, soran kautta myös videoita, mutta eli käytännössä, että yksi malli pystyy antaa sulle mitä vaan syöttää, mitä vaan tuloksia, kuvia, videoita, musiikkia, mitä vaan. Tällä hetkellä sulla on eri malleja, mitkä antaa sulle vähän eri niin kuin juttuja, ja sitten sun pitää aina hyppiä eri mallien välissä, mutta kohta ne sidotaan kuitenkin nekin yhteen, eli yksi kone antaa sulle mitä vaan, mitä sä sille promptaatkaan. No miten sitten toi tekoäly, miten se muuttaa luovaa työtä? Tosiaan se ei niin kun se integroidaan niin luovuuteen, niin se ei tosiaan missään, kannattaa muistaa, että se ei tule kuitenkaan koskaan korvaa sitä inhimillistä luovuutta, vaan se tulee niin vahvistamaan sitä, että se ei tule first of all korvaamaan meitä, vaan se tulee tosiaan antamaan meille paljon uusia aspekteja ja semmoisia, se tulee antamaan, se osaa ajatella myös hyvin eri tavoin kuin ihminen, eli koska se perustuu monesti, niin kuin, tai kaikki on dataa, niin sitten sen jälkeen se tarkoittaa myös sitä, että se pystyy myös ajattelemaan täysin eri tavalla kuin ihminen, eli se pystyy vaikka luovassa työssä, niin se pystyy katsomaan asioita ihan eri aspektista kuin, että mä katson niistä mun opittujen aspektien kautta niitä asioita, kun mä vaikka teen sisältöä. No onko tekoäly sitten luova? No ei, mutta siis generatiivisen tekoälyn algoritmit pystyy imitoimaan eri aspekteja siitä ihmisten luovuudesta. Et se kannattaa muistaa, että kun sä kirjoitat sille jotain tai promptaat sille jotain, ja se antaa sulle jonkun vastauksen, joka tuntuu olevan niin kuin luova ja jollain tavalla aivan eri, mitä sä ikinä ajattelitkaan, ja sä näet ne yhtymäkohdat siellä, että no miten sä ajattelikaan noin hyvin, niin se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että se on niin kuin luova, vaan se tarkoittaa sitä, että se on löytänyt sieltä vaan eri semmoisia pinpointteja asioista, mitkä sitten se pystyy yhdistämään eri tavoin, millä tavalla sä et itse ihmisenä ehkä ikinä ajatellutkaan, mutta se pystyy siis tosiaan niin kuin eri aspekteja vaan niin kuin imitoimaan siitä luovuudesta, mutta luova se ei itse ole. No mikä on sitten luovuuden perusta? No ihmisten luovuus perustuu ihmisten kokemuksiin ja tunteisiin tai tietoiseen suunnitteluun ja järjestelyyn tai niin kuin uusien ideoiden harkittuun järjestelyyn. Eli siis käytännössä se, että kun mä teen jonkun luovan ratkaisun tai suunnittelen vaikka tuolin tai teen uudet nettisivut, niin se perustuu mun kokemuksiin ja mun tunnetiloihin ja mun opittuihin jo asioihin, mitä mä oon aikaisemmin tehnyt. Ja sitten se, että tietoinen suunnittelu, että mä tiedän, että mä lähden tuosta A:sta, mä lopun tuonne niin kuin jonnekin Ö:hön, että se on niin kuin pitkä prosessi, että siinä on niin kuin mä pläänään sen ja mä teen sen. Ja sitten tosiaan, että kun tulee uusia ideoita, niin mä mietin, että miten ne niin kuin kannattaa käyttää, missä välissä tai missä kohtia kannattaa mitäkin kohtaa niin kuin hyödyntää ja näin, että se harkitaan, niin kuin se on harkitusti mietitty se koko prosessi. Ja tosiaan, koska kannattaa muistaa, että kun AI avaa nyt tosiaan uusia mahdollisuuksia ja taitoja niin kuin kaikille ihmisille, eli sen sijaan, että mä teen muotoilijana vaan 3D-mallinnusta esimerkiksi, niin yhtäkkiä mä voinkin tehdä projektipäällikönkin töitä aika nopeasti, tai
tekemään vaikka tai tämmöisiä vaikka analytiikkaa tai muuta, koska sitä dataa on niin helposti, se on niin paljon ympärillä, mutta mä voin tekoälyn avulla sitten käytännössä käsitellä sitä dataa ja tehdä sitä analytiikkaa huomattavasti nopeammin. Sillä tavalla, että vaikka mä en aikaisemmin ymmärtänyt siitä datasta mitään, no nyt tekoäly tekeekin mulle siitä yhtäkkiä aika nopeasti selvempää. Tämä tarkoittaa siis sitä, että monitieteisten taitojen merkitys korostuu entisestään. Että niin kuin käytännössä, jos miettii vaikka, että kun menee vaikka töihin jonnekin tai näin, niin on parempi, että sä osaat monia asioita, kuin että sä osaat vain yhden spesifin asian. Tämä tarkoittaa myös sitä, että uniikit ideat ja poikkeuksellinen taituruus on tärkeämpiä sitten kuin koskaan. Eli yksilötasolla tämän merkitys tulee kanssa kasvamaan. Ja vaikka tekoäly vahvistaa luovuutta, niin parhaiden ideoiden löytäminen on edes se kaiken A ja O. Eli se, että sä pystyt tekoälyn avulla yhtäkkiä tekemäänkin 50 ideaa listattuna vaikka sanotaan, että puolessa tunnissa, niin se, että sä osaat löytää sieltä ne asiat, mitkä on ihan oikeasti just ne tärkeimmät ja ne parhaimmat ideat, niin se on kuitenkin A ja O. Sulla voi olla ideoita hirveä lista, mutta ne voi olla huonoja ideoita. Ja sama juttu pätee ihan niin kuin normaaliin suunnitteluunkin tai minkä vaan asian pläänäämiseen tai tekemiseen. Eli jos sulla on paljon niitä asioita, sun pitää löytää, että mikä se oikea ratkaisu siellä on ja mikä se on se oikea asia, mihin kannattaa keskittyä, että se on niin kuin hyvä ja siitä on hyötyä. Ja eli parhaiden ideoiden löytäminen on kuitenkin tosiaan edelleen se kaiken A ja O, ja sitä englanniksi sanotaan crafting, eli siis laatu ja se työn, se idean laatu on kuitenkin aina se kaikista tärkein asia siellä. No, luovassa työssä niin tekoälyä on käytetty nyt jo aika pitkään niin kuin tämmöiseen niin kuin ideointiin esimerkiksi, eli graafisessa suunnittelussa tai vaikka muotisuunnittelussa. No tietysti sitten hyvin iso osa on tietysti myös tuolla niin kuin teollisuusmuotoilussa, että käytetään hyvin paljon niin kuin detaljien ja muotokielen löytämiseen. Arkkitehtuurissa sama juttu, kuten sitten nettisaiteissa tai niin kuin ylipäätänsä applikaatioissa, mutta siis niin kuin käyttöliittymäsuunnittelussa ylipäätänsä. Ja sitten tietysti concept artissa, eli tämmöisessä niin kuin konseptisuunnittelu ja konseptitaiteessa sitä käytetään paljon, koska sitten se antaa tämmöisiä fiiliksiä paljon ja fiiliskuvia ja näin poispäin. Sitä on hyvin helppo ja hyvä käyttää tuommoisessa paikassa, koska se tuo niin nopeasti tämmöisiä hienoja kuvia ja sisältöjä, mitä olisi aikaisemmin kestänyt pitkäänkin tehdä. Tässä on nyt esimerkkejä, millä tavalla siis niin kuin, tuossa on keskellä semmoinen projekti, mitä me tehtiin kollegoidemme kanssa tuolla TBV:llä Valiolle. Eli meillä oli Valiolla oli tämmöinen uusi maitojauhe, jonka ne halusi sitten niin kuin isoille markkinoille julkaista. Ja me haluttiin tehdä siitä maitojauhetta suklaata. No, meillä oli sillä, että me tehtiin tämmöisen globaalin toimijan kanssa sitten tämmöinen kysely, ja se lähetettiin noin 3 miljoonalle ihmiselle niin kuin tämmöinen digitaalinen kysely, missä kysyttiin parhaimmat suklaan lempimaut ja niin kuin näin poispäin. Ja sitten tekoälyn kautta me sitten, tai avulla sitten käsiteltiin se data ja saatiin sitten sieltä tulokset, että mitkä ne niin kuin, parhaimmat maut siellä ihmisten ylipäätänsä, mitkä maut ihmisiä kiinnostaa eniten. No sitä kautta me tehtiin sitten se meidän suklaatuotekin, eli me tehtiin tuommoinen 5 eri kerroksinen tuommoinen suklaavuori, missä kaikkia niitä makuja, mitä ihmiset tykkäsivät, niin on. Se on saman teki sitten puoli vuotta sen jälkeen niin Coca-Cola, eli ne teki samantyyppisen ratkaisun, eli ne sitten teki Coca-Colan tämmöisen limited edition maun, missä sitten käyttöön haasteltiin parhaimmista mausta ja sitten tekoäly sitten niin käytännössä teki sen reseptin. No sitten generatiiviset suunnittelualgoritmit ja muuta, eli mitäs sitten täällä niin kuin muotoilun puolella no esimerkiksi voidaan käyttää rakennesuunnittelussa, optimoidaan viimeisen päälle vaikka rakenteita ja katsotaan, että millä tavalla me saadaan sitten sitä materiaalia, vaikka materiaalien kulutusta sitten säästettyä. Kuten tuossa vasemmassa alakulmassa, niin tuossa on joku tuommoinen, en tiedä, jonkun tolpan pidike, niin jos se alun perin on tuolla vasemmalla puolella, niin sitten kun lähdetään tekemään sitä algoritmista suunnittelua, käytetään konetta sen materiaalin niin kuin optimoimiseen, niin yhtäkkiä me päästäänkin noin paljon pienempään materiaaliin tai tuotteeseen tai rakenteeseen, mikä on ihan yhtä kestävä, jollain jopa kestävämpi
Toki tuommoisen muoton sitten niin kuin rakentaminen tai tuotantaminen perinteisellä suunnittelumetodeilla on sitten mahdotonta, että pitää sitten miettiä jotain 3D-suunnittelua tai 3D-tulostamista tai muuta. Tai sitten sama juttu tuossa yläkulmassa on yksi pöytä, minkä mä tein yhdellä asiakkaalle, niin sama juttu siinäkin mietittiin pitkään sitä, että millä tavalla me saadaan tämmöisiä niin kuin organisia muotoja niin kuin suunniteltua sitten koneoppimisen avulla, niin saatiin tuommoisia mielenkiintoisia muotoja sitten tehtyä. Tai sitten odottamattomat brändi- ja kollaboraatiot ja brändi-ideointi. Eli millä tavalla, tässä on mun mielestä hauskasti laitettu vaan, että no millä tavalla vaikka miltä näyttää vaikka IKEA ja Patagonian kampanjat yhdessä, miltä se voisi näyttää. Niin voidaan miettiä tämmöisiä erilaisia, niin kuin laitetaan 2 ihan eri brändiä yhteen, katsotaan mitä sieltä tulee ja testataan vähän, että minkälaisia nämä kampanjat voisi olla. Eli tämä on sitä ideointipuolta, tämä on sitä konseptisuunnittelua, mikä on mun mielestä ainakin hauskaa ja tosi tämmöistä niin kuin odottamatonta. Ja nämä on tietysti semmoisia, mistä sitten asiakkaat ja yleisö on sitten tosi kiinnostuneet. Nämä on niin kuin kivaa sisältöä myös, vaikka näitä ei koskaan toteuttaisikaan. No sitten mitä esimerkiksi mulla kävi sitten kollegan kanssa, niin tuossa viime syksynä, kun nämä videomallit rupesi tulemaan hyvin laadukkaaksi, niin sitten tehtiin Kalevalasta tämmöinen 20-minuuttinen täysin tekoälyllä tehty elokuva, joka on vissiin mun mielestä edelleenkin ainoa semmoinen pitkä, lyhyt elokuva, joka on täysin tekoälyllä tehty, eli tässä on musiikit, dialogit ja kaikki videot ja kaikki niin kuin tämä cinematografia, kaikki on tehty sitten tekoälyllä, ja se nyt sitten kuitenkin oli niin intohimo työ, että se kuitenkin näkyykin siitä, että se kuitenkin sitten on voittanut noin onko se nyt 16 kansainvälistä elokuvapalkintoa. Eli kannattaa käydä YouTubesta katsoa, jos joskus on aikaa se 20 minuuttia. Että kyllä se on semmoinen niin kuin sarkastinen versio sitten Kalevalasta, mutta ihan hauska. Mutta tämä on vaan se, mitä se mahdollistaa, että jos miettii, että mä en ole elokuvaohjaaja ammattia edes opiskellut, niin yhtäkkiä mä voinkin tehdä kollegan kanssa elokuvia. Eli siis se mahdollistaa niin paljon uusia eri tapoja meille tehdä ja harrastaa ja tehdä uusia, niin kuin, löytää uusia taitoja. Mutta sitten kun tekoäly käyttää, on se sitten niin kuin kuvia, videoita tai sitten ihan tekstimuodossa tai mihin vaan, niin kannattaa muistaa, että kerta se toimii niin kuin omana tämmöisenä entiteettinään ja sinä toimit omana entiteettisi, mutta kun sä käytät sitä tekoälyä, niin se on käytännössä kahden sanotaanko tämmöisen niin kuin entiteetin sitten kommunikaatio keskenään. Eli jos sun päässä on tietty visio, mitä sä haluat, että se lopputulos sieltä tekoälystä on, niin kun sä yhdistät sen tekoälyn kanssa, niin se on tietynlainen generoitu lopputulos, eli se on vähän niin kuin sun visio ja sitten tekoälyvisio niin kuin yhdessä. Ja sun tehtävän on silloin sen jälkeen käytännössä vähän niin kuin katsoa sitä materiaalia uusilta silmin, että no millä tavalla sitä pitää vähän muokata, että siitä tulee semmoinen, että se on niin kuin oikeasti hyödyllinen se lopputulos, koska ei kannata koskaan käyttää sitä lopputulosta, mitä tekoäly antaa sulle niin kuin suoraan itsessään, koska se monesti myös paistaa siitä. Eli sieltä kannattaa ottaa ne parhaimmat kohdat ja vähän muokata sitä itse ja katsoa, mitä siitä saa niin kuin parhaimmat niin kuin asiat irti. Eli kannattaa aina miettiä silleen, että kun sä kommunikoit tekoälyn kanssa, niin se ei ole koskaan just sitä, mitä sä ihan oikeasti välttämättä alun perin halusit, vaan siinä on tiettyjä aspekteja siitä. Ja se on käytännössä tuo generoitu muokattu lopputulos, mikä on sitten kuitenkin se niin kuin tärkein osa sitten sitä niin kuin, lopputulosta, mitä sieltä tulee. Eli se on niin kuin se teidän yhteisversio niin sitten loppujen lopuksi, mutta se on käytännössä sun kontrolloima ja sun kuratoima. Ja mikä se ihmisen ja koneen välinen suhde? No tämä liittyy just tuohon aikaisempaan slaidiin, eli ihmiset kuitenkin määrittää sen tavoitteen aina, mitä se haluaa siltä koneelta, ja se asettaa se luovan suunnan. Ja sitten generatiivisen tekoälyn tehtävä tässä tapauksessa on niin kuin tuottaa se sisältö, se massa. Mutta sitten sun tehtävänä ihmisenä on niin kuin käytännössä niin kuin viimeistellä se päätös ja se lopputulos. Eli sun tehtävä on aina kuratoida sitä, eli katsoa, että mihin suuntaan se menee. No jos ei se ole hyvä, no kerro sille, että mitä pitää muuttaa, mitä siellä pitää tehdä. Ja se on niin kuin käytännössä meidän rooli muuttuu enemmän tämmöisessä kuratoivammaksi puoleksi tämmöisessä niin kuin tekoälyn ja ihmisen välisessä suhteessa.
Ja kun se generatiivinen tekoäly mahdollistaa sen keskittymisen luovuuteen, niin kannattaa muistaa, että tekoäly pystyy silloin, tai se kannattaa ohjata automatisoimaan kaikki semmoiset niin kuin teknisesti toistuvat tehtävät, semmoiset asiat, mitkä on tosi tylsiä jopa, eli mieluummin niin kuin tekee sitä automatisoinnin kannalta, eli just se pohjatyö ja tämmöinen kannattaa aina niin kuin laittaa tekoälyn tekemään, eli silloin sä pystyt keskittyä siihen oikeaan duuniin, mikä on sulle se mielenkiintoisin. Eli tässä tapauksessa sitten niin kuin keskittyä siihen niin kuin oikeaan niin kuin ideoiden löytämiseen ja siihen sen oikean kontekstin niin kuin rakentamiseen siitä mahdollisesta niin kuin lopputuloksesta, mitä se tekoäly sulle antaa. No miten sitten tekoäly markkinoinnissa ja sisällöntuotannossa? Se on tietysti semmoinen, mikä varmaan monia teitä kiinnostaa, ja katsotaan vähän sitä sitten lähemmin pikaisesti, että millä tavalla se niin kuin muuttuu ja mitä sieltä on tulossa. No tässä on, niin kuin vaikka jos miettii, että strategisti pystyykin tekoälyn avulla tulevaisuudessa, tai nykyään, niin pystyy tekemään niin kuin trendianalyysiä, eli strategin työ ei pelkästään enää ole sitä semmoista pelkkää strategin työtä, missä se vaan tekee press release tai miettii, millä tavalla niin kuin brändien kannattaa tulevaisuudessa, mihin suuntaan ne kannattaa liikkua ja minkä takia ja millä tavalla sitä niin kuin, sitä niin kuin perinteistä työtä tehdään, vaan nyt yhtäkkiä strategisti pystyykin tekemään trendianalyysejä tai markkinatutkimusta tai sisällöntuotantoa, analytiikkaa, päätöksentekoa ja sun muuta. Sama koskee projektipäällikköä, eli sen sijaan, että projektipäällikkö vaan katsoo aikatauluja tai budjetteja ja sun muuta, niin yhtäkkiä se voi tekee sen perustyön lisäksi, eli projektisuunnittelun lisäksi vaikka AB-testausta tai prototyyppien kehittämistä tai kustannusoptimointeja. Suunnittelija, sama juttu. No se voi yhtäkkiä tehdä myös vaikka sisällöntuotantoa kirjoittamalla vaikka pitkiäkin tekstejä tai osallistuu 3D-mallinnukseen niin kuin, tai videotuotantoon tai animaatioon. Toki se riippuu, että jos suunnittelija on niin kuin vaan 3D-mallintaja, niin sitten se tekee 3D-mallinnusta, mutta yhtäkkiä sen yhtäkkiä niin kuin taitotyökalupakkiin tuleekin sitten myös jotain kustannusoptimointeja, koska se pystyy tekemään sitä siinä samalla, kun se suunnittelee. Sama koskee sisällöntuottajaa ja PR-koordinaattoria. Kaikilla meillä kuitenkin tässä tapauksessa muuttuu sitten vähän että mitä kaikkea me voidaan kaiken sen muun perustyön lisäksi tehdä. Eli se mahdollistaa huomattavasti paljon uusia tämmöisiä niin kuin, taitoja ja asioita, mitkä nopeuttaa sitä sun työtä ja sitä projektia. Tai jos miettii vaikka sisällöntuottaja ja projektipäällikkö, jos ne tekee vaikka yhdessä töitä, niin yleensä ne on ollut tosi sillä tavalla, vähän niin kuin ne tekee itsessään omissa niin kuin siiloissaan sitä duunia, mutta nyt yhtäkkiä ne pystyvät auttamaan myös toinen toisiansa siinä omissa töissänsä. Eli sitten projektipäällikkö voi sanoa, no voitko sisällöntuottajalle, että no voitko tehdä kustannusoptimoinnin sillä välin, kun sä teet vaikka jotain, tai hän tekee jotain muuta, niin sitten yhtäkkiä me pystytäänkin jakamaan niitä töitä keskenämme aika paljon ja paljon helpommin sitten keskenämmekin. No hyödyt ja mahdollisuudet, tosiaan nopeus ja tehokkuus. Aina avulla me voidaan automatisoida ja optimoida markkinoinnin prosesseja, se nyt on tietysti tosi selvää. Kuten tässä tapauksessa, että meillä on hirveä määrä dataa, vaikka PDF-muodossa, jotain asiakaskyselyitä esimerkiksi, me voidaan upottaa ne tekoälyyn ja sitten keskustella sen tekoälyn kanssa siitä, että no mitä mieltä ihmiset sieltä näistä asiakaspalautteista vaikka on, ja että saat hyvin nopeasti semmoisia niin kuin listoja sieltä tehtyä ja päätelmiä siitä, että mihin suuntaan kannattaa asioita viedä ja näin poispäin. Personointi, tekoäly auttaa sitten taas räätälöimään sitä sisältöä eri kohderyhmille ja niin kuin reaaliajassa. Pystytään rakentamaan kaiken maailman tämmöisiä AI-agentteja ja vastaavia, missä sä pystyt tekemään eri kohderyhmille omia botteja ja sitten sitä kautta niin kuin tekemään tämmöisiä niin kuin custom-ratkaisuja ja personoimaan sitä kautta sitä sun tekemistä. Sitten datapohjainen päätöksenteko, no se on vähän niin kuin toi ykkösessä mainitsin jo, eli käytännössä pystytään niin kuin se datan pohjalta hyvin nopeasti tunnistamaan trendejä ja sitten markkinointikampanjoita sitten rakentaa sitä kautta. Eli käytännössä pystytään sen datan pohjalta rakentamaan ja tehdä päätöksiä hyvin paljon nopeammin. Ja sitten skaalautuvuus, eli AI mahdollistaa myös suuren määrän sisältöä ilman manuaalista työkuormaa. Tekoälyn rooli sitten markkinoinnin suunnittelussa. Eli
generatiivinen tekoäly sitten tuolla sisällöntuotannossa, tietysti se luo sitä tekstiä, se luo kuvia, videoita, ääntä, musiikkia, eli sitten jos vaikka teette itse sitten omaa markkinointia jossain vaiheessa, niin te pystytte sitten tekoälyn avulla luomaan nämä kaikki itsekin. Toki se vaatii sitten myös miettiä sitä kautta sitten, että muistakaa löytää aina sitä parasta, että mikä se paras sisältö siellä on, eli yhtäkkiä jos teette tekstiä ja kuvia, niin tunnissa silleen niin kuin 100 kappaletta, niin sit muistakaa validoida ja kuradoida sitä kamaa, että se on sitten semmoista, mitä on oikeasti hyvä käyttää, että se on just teille, just sitä, mitä te haluatte, että se on tosi tärkeää, että sitten se kuratointi tehdään siellä niin kuin hyvin. Sitten mainoskampanjan optimointi, eli muistakaa, että AI analysoi ja sitä kautta sitten niin kuin mukauttaa sitä sisältöä, eli käyttäkää sitä semmoiseen niin kuin analysoimistyöhön myös, että se on niin kuin tosi hyvä muistaa. SEO ja hakukoneoptimointi, se auttaa avainsanojen valinnassa ja parantaa näkyvyyttä. Se on tosi hyvä ja tärkeä asia, koska se pystytään tosiaan niin kuin optimoimaan myös siihen puolelle. Ja sitten segmentointi ja kohderyhmien segmentointi ja kohderyhmät, eli se AI tunnistaa tehokkaammat asiakasryhmät ja mukauttaa sitä viestintää. Tämä on myös tosi hyvä, eli mietitään vaikka tämä Instagram-postausten tekeminen ja tämmöinen, että pystyt niin hashtagia luomaan noin yhtäkkiä tosi nopeasti tietyille kohderyhmille kiinnostavimmiksi ja sun muuta. Että jos haluat tiettyihin kohderyhmiin panostaa, niin tekoäly pystyy käyttämään siihen tosi hyvin, ja kunhan vaan kuvailet, mitä ne kohderyhmät on ja mitä sä haluat sun viestiltä olevan. Tässä on muutama esimerkki sitten, mitä niin kuin vaikka isot brändit on käyttänyt niin kuin tekoälyä. Coca-Cola, varmaan monet muistaakin, tuossa jouluaikana Coca-Cola julkaistaan tämmöisen joulumainoksen, ja tämä sai paljon kritiikkiä, mutta kannattaa muistaa, että tämä oli myös semmoinen, millä tällä niin kuin Coca-Cola oli käyttänyt, vaan ne oli kouluttanut nämä omat mallit sillä tavalla, että ne oli käyttänyt omia materiaalejaan tämän videon tekemiseen, eli siis yhtäkään tämmöistä niin sanotusti varastettua epäeettistä kuvaa ei ollut tähän käytetty, vaan he syötti kautta historiaa heidän vanhat niin kuin materiaalit tänne tekoälymalliin ja sitten rakensi tai generoi kaikki nämä materiaalit sitten niiden omien materiaalien perusteella. Tämä oli tämmöinen niin kuin enemmän tämmöinen markkinointikampanja, millä tällä haluttiin saada ihmiset niin kuin aktiivisiksi ja huomioimaan taas Coca-Colan merkityksellinen puoli. Mutta tämä tosiaan mun mielestä tämä on niin kuin hyvä esimerkki siitä, mitä brändit voi myös vastuullisesti tehdä tätä mainontaa, käyttää niin kuin omaa materiaalia, että ne ei käytännössä sit vaan käytä tekoälymalleja, vaan niin kuin, tämmöisiä julkisia malleja, joidenka niin kuin tämä materiaali voi tulla mistä vaan, silloin se etiikka pitää ottaa myös huomioon. Eli tämä on myös ihan hyvä puoli siinä. Sitten tietysti Vodafonen mainos, mikä tuli hetki sitten. Tässä tehtiin niin kuin samaa, mutta tämä on niin kuin tehty, tämä on niin kuin tämmöinen vähän laadukkaampi, isompi tuotanto, eli koko mainos tehty tekoälyllä. Tässä tietysti niin kuin sanotaan, että perustalla ja ehkä ei näe sitä, mutta niin kuin kokenut niin kuin tekoälyn käyttäjä niin kuin näkee, että siellä on tiettyjä glitchejä, mitkä ehkä on niin kuin tekoälyn tuottamia tämmöisiä virheitä, mutta tähän se on niin kuin menossa, että pystyt tekemään tämmöisen niin kuin 300 000 euron tuotannon, TV-mainostuotannossa pystyt tekemään niin kuin 100 eurolla, jos vaan tiedät, millä tavalla niin kuin asiat toimii ja miten niitä käyttää. Tämä on tämmöinen niin kuin on kaikkien ihmisten kyllä käsillä, kunhan vaan sitten sitä materiaalia taas osaa kuratoida ja materiaalia ja sitä sisältöä ja ideaa osaa sitten vaan niin kuin kultivoida mahdollisimman hyvin. Sitten tietysti tämmöinen vähän datapohjaisempi juttu, eli miten Netflix käyttänyt nyt sitten ruvennut tätä niiden suositusalgoritmia parantamaan, eli käytännössä sitten tämä on semmoinen, millä tavalla isot yritykset sitten datapohjautuvaan niin kuin tekoälyä käyttää hyvin mielellään, ja tämä on tietysti tosi hyvä, koska nyt kun sä teet vaikka Netflixissä, kun se ehdottaa sulle tuolta jotain, niin ne on niin kuin periaatteessa tosi merkityksellisiä ehdotuksia, eli ne myös katsoo, että millä tavalla vaikka elokuvan nimi kiinnostaa sua, ei pelkästään vaan se, että mitä leffoja, onko se thrillereitä vai onko se komedioita, vaan ne nimet myös, eli onko niissä jotain sanoja, mitkä niin kuin ihmisaivoja niin kuin, kiinnostaa ja niin kuin näin, eli millä tavalla sä kiinnität huomioon vaikka semmoisia elokuvia, mitkä ei pelkästään ehkä sun niin kuin genreä,
kauhua tai muuta, mutta myös, että onko niissä nimissäkin jo jotain semmoista. Että tässä on niin kuin tosi tarkkaan sitä, että miten se kone koko ajan oppii ihmisestä ja sitä käyttää sitä, kun se katsoo sitä käyttää tätä heidän plattaansa. No minne tekoälyavusteinen markkinointi on menossa? No hyperpersonointiin, niin kuin tuo Netflixin esimerkki tuossa äsken. Eli AI luo yksilöllisiä kokemuksia jokaiselle käyttäjälle. Se on niin kuin mun mielestä ainakin ihan mielenkiintoista, mutta tietysti voi olla jollekin vähän pelottavaakin, mutta kannattaa vaan katsoa sitten, että jos ei halua tämän tapahtuvan, niin sitten että laittaa tietyt estot päälle puhelimista ja telkkareista ja muusta, mutta toi on kuitenkin aika semmoinen vielä toistaiseksi mun mielestä asia, mikä ei ihan niin pitkälle ole vielä mennyt, että jos Netflixin algoritmi tuossa nyt katsoo, että mitä se mulle suosittelee, niin mun mielestä se on vielä ihan fine. Reaaliaikainen AI-sisältö, no jos tunnin päästä tapahtuu joku tämmöinen poliittinen juttu jossain, niin pystytään tehdä vaikka 5 minuutin päästä suoraan sisältöä automaattisesti ja tehdä siitä reaktiivista ja mielenkiintoista sillä, että ihmiset tosiaan huomaa sitä, että se on niin semmoinen, että pystytään reagoimaan tosi nopeasti mainoksen ja viestien niin kuin tekemiseen. Virtuaaliset brändilähettelijät, no tämä on semmoinen, mitä on jo jonkin verran harrastettu, eli tuossa on niin kuin Instagramit, Facebookit sun muuta, niin siellä on aika paljon tämmöisiä niin kuin influenssereita, mitkä on jo tehty kokonaan digitaalisesti, ja niitä on tosi vaikea, joitakin niitä jo erottaakaan, että onko ne aitoja vai oikeita. Kannattaa muistaa se, että tuossa 2 vuoden päästä niin netti tulee olemaan noin 70% tulee olemaan täynnä niin kuin AI-generoitua sisältöä, eli on hyvin vaikea saada tai nähdä, että mitkä niistä on oikeasti aitoja ja mitkä ei ole. Eli tämä se tietysti asettaa sen tilanteen, että millä tavalla me ehkä tulevaisuudessa sitten influenssereita käytetään ja näin, koska brändit on tosi kiinnostuneita luomaan itselleen tämmöisiä hahmoja, millä tavalla ne pystyy niin sanotusti ilmaiseksi saamaan sen saman millä tavalla niin kuin oikeastikin. Sitten äänijohdettu markkinointi, eli sitten tämmöiset niin kuin asiat, vaikka että sulla on vaikka ulkomainontaa tai muuta, niin millä tavalla vaikka ulkomainos pystyykin yhtäkkiä puhumaan sulle, kun sä kävelet sen ohi ja sä pystyt käymään sen kanssa keskustelua äänen avulla, niin tämmöistäkin on tulossa. Ja saa nähdä, minkälaisia hauskoja kokemuksia, ja toivottavasti ei negatiivisia, mutta kokemuksia siitä tulee. Eli saa nähdä, mihin maailma menee, mutta toistaiseksi pysytään positiivisena, niin sieltä saa paljon enemmän irti. Mutta kunhan niin kuin tietää sitten, että tietää myös niistä eettisistä asioista ja niistä negatiivisista asioista, niin sitten se auttaa myös siinä sitten, että paremmin. Ja keskeiset tekoälytyökalut, käydään muutama läpi, eli meillä on hirveän paljon tämmöisiä työkaluja, mitkä on julkisesti jo aika ison menestyksen niin kuin saanut. Monelle tuttu ChatGPT, sitten on Microsoftin Copilot, Google on Gemini ja niin poispäin. Eli nämä on niin kuin laajakielimalleja, millä tavalla mitkä tuottaa sitä tekstisisältöä. Sitten sulla on kuva, video ja perustuotanto, eli Midjourney, Crea, Leonardo, Luma Labs sun muuta. Eli näillä pystyy tekemään kuvia ja videoita. Ja sitten sulla on vielä musiikki ja äänen puolella on toi Eleven Labsit ja Sunot ja vastaavat. Eli nämä on nyt tämmöisiä, siis näitä on kymmeniä tuhansia, mutta nämä on niinku ehkä semmoiset, mitkä mä nyt halusin nostaa, koska nämä on ne yleisimmät yleistyökalut, mitä ihmiset käyttää. Ja tässä on niinku muutama esimerkki, jos tässä nyt video toimii. Eli siis tosiaan niinku ChatGPT, eli ChatGPTin sisällä sulla on erilaisia malleja. Sulla on O3, sulla on GPT-4, sulla on sun muuta, eli nämä on kaikki vähän erilaisia. Jotkut on tämmöisiä niin kuin järkeilymalleja, jotka keskustelee keskenänsä ennen kuin ne antaa sulle vastauksen, tai sitten sulla on GPT, mitä mä tässä nyt käytän seuraavaksi esimerkkinä, niin ne on sitten tämmöisiä, mitkä käytännössä analysoi sun niin kuin sisällön tai sen sun promptin, ja sitten se vastaa sulle suoraan käymättä keskustelua toisten mallien kanssa. Eli ChatGPT:llä sä voit käyttää monia näitä malleja yhdessä ja sitten sä voit valita sinne vaikka kuvan ja keskustella sitä kuvasta tai tuottaa kuvaa tai niin kuin näin poispäin. Tässä on nyt niin kuin versio, missä nyt vaan annan sille roolin kokeneesta mainosalan ammattilaisesta ja sitten mä annan sille tehtävän, mä pyydän sille tai kirjoitan sille, että sillä pitää olla tietty tyyli ja sävy, kun se vastaa. Eli siinä on tiettyjä tapoja, miten kannattaa aina muistaa, että
miten siitä promptaamista tai sitä kehotusta kannattaa sille koneelle niin kuin, antaa. Eli tämä on sitten semmoinen, mihin mennään syömille sitten myöhemmissä näissä webinaareissa. Mutta näissä on eri tekniikoita, miten nämä toimii. Joo, tässä sitten tosiaan niin sisältövaatimukset otetaan kanssa huomioon. Eli mä haluan, että tekee mulle Instagram-postauksen ja sitten sen vaikka luo 5 hashtagia ja niin kuin näin poispäin. Eli mitä enemmän sä annat koneelle kontekstia, sitä paremman tuloksen se osaa sulle antaa ja niin kuin nopeammin. Eli se on semmoinen hyvä juttu muistaa. Tuossa se nyt kirjoittaa mun jostain uudesta smoothie-baarista, mitä ei ole todennäköisesti koskaan tulossakaan, mutta kuitenkin se niin kuin testimielessä näette sen, että se kuitenkin miten se toimii. Eli kun kirjoitatte koneelle, antakaa sille paljon kontekstia ja selkeät ohjeet, millä tavalla sen pitää vastata ja miten, niin sitten saatte hyviä tuloksia. Sitten seuraava onkin sitten Microsoftin tämä Copilot. Mä otin tämän tähän nyt esimerkiksi sen takia, koska tämä on semmoinen, mitä monet organisaatiot tykkää käyttää. Tämä on tosi yleinen. Eli tässä nyt sama prompti. Eli mä annan sille tämän ota rooli kokeneesta markkinoiden ammattilaisesta, kirjoita minulle Instagram-postaus niin. Eli sitten tässä vaan käytännössä sitten se tekee sen saman. Eli tässä sitten niin kuin näet, se antaa aika nopeasti vastaa sulle sitten ton niin kuin postauksen tuohon noin. Mitä tässä eroa tuohon ChatGPT:iin on se, että tää tulee tämmöisiä niin kuin jälkikysymyksiä, eli sä voit lähteä tuosta sitten kysymään, niin kuin, tai että niin kuin näette siinä lukee, että voit kertoa vaikka lisää hashtagia, tai miten voin parantaa visuaalisia sisältöä sun muuta, ja näin poispäin. Eli näissä on hyvä muistaa se, että nämä toimii aina vähän eri tavalla, että näitä kannattaa aina testata ja katsoa, että miten ne sitten toimii parhaiten, ja niin kuin siihen omaan käyttötarkoitukseen. Sitten tästä mennään sitten kuvatuotannon puolelle. Tässä on sitten tämä Crea. Tämä on tämmöinen platformi, missä sitten pystytään tekemään kuvia, täällä pystytään tekemään videoita, täällä pystytään tekemään jopa piirtämään suoraan tuohon kanvakselle ja sitten sen piirron mukaan suoraan reaaliaikaisesti sitten tekee sulle jotain materiaalia, mitä sä siltä olet pyytänytkään. Mutta sä pystyt täällä myös keskustelemaan, eli antaa kehotteen tai promptin suoraan tuohon kirjoitusalueelle, ja sitten se pystyy niin kun sitä kautta suoraan, sä pystyt keskustelemalla saada siltä kuvia irti. Ja täällä on paljon eri tämmöisiä niin kun paikkoja, mistä sä saat niin kun sitten, sä voit treenaa sun omia malleja, ja jos sä haluat tehdä vaikka itsestäsi kuvia, niin sä voit omaa naamaa laittaa tänne, niin kouluttaa tämän mallin sillä, että se tekee sun omasta kasvoista sitten niin sitä sisältöä ja näin poispäin. Se on tosi tarkka sitten sitä kautta. Eli tämä on myös sellainen, että jos kuvia haluaa tehdä, niin mun mielestä ja videoita niin kuin yhdessä paikassa kansi katsoa läpi. Sitten mennään Midjourneyihin. No, tämä on myös sitten semmoinen paikka, missä pystyy vaan, tämä on niin kuin suosituin tämmöinen kuvagenerointiohjelma, tämä malli, ja toimii myös nettisivun kautta niin kuin kaikki nämä muutkin. Eli tämä on suosituin sen takia, koska täältä saa tosi laadukkaita kuvia tehtyä tosi helposti. Tämä on semmoinen, että sä voit katsoa täältä vaikka näitä ihmisten tekemiä kuvia, mitä täällä on tehty, ja sä voit periaatteessa, kun sä painetta kuvaa, niin sit sä voit vaan niin kuin sit katsoa, että mikä se kehote on, ja sä voit kopioida sen kehotteen ja käyttää sitä niin kuin esimerkkinä, luoda omia kuvia itsellesi. Tässä nyt joku on tehnyt vaikka tämmöisen smoothien mukin, ja missä on smoothia tai näin, niin sitten tuosta mä voin vaan kopioida tuosta oikeastaan, että mä painan siitä, missä tuo hiiri liikkuu, ja sitten vaan liittää sen tuohon ja luoda uuden kuvan. Suosittelen kokeilemaan, tosi hyvä ja vikkelä ohjelma. Ja sitten vielä viimeisenä Luma Labs, kelan tuosta vähän eteenpäin, eli käytännössä täällä sitten voit niin kuin tein tuossa äskeisessä kuvassa niin kuin tuossa smoothien mukin, ja laitan sen tuonne mallille, ja sitten mä kerron sille vaan, että joo, että mukissa pitää tapahtua näin, tai se kaatuu, tai se räjähtää, tai mitä tahansa. Sitten se laskee se kone tuossa vähän aikaa, ja sitten se tekee jotain, niin kuin näette, sitten se tekee tuossa jotain, mitä mä oon sitä pyytänyt. Tässä mä tosiaan pyysin, että muki kaatuu, ja sitten se smoothie valuu tuohon pöydälle, mutta niin kuin näette, se ei tosiaan ihan mennyt näin. Eli näiden kanssa kannattaa muistaa se, että ne koskaan ihan ensimmäisellä välttämättä toimi, mutta muutaman kerran kun yrittää parantaa sitä kehotetta, niin sitten sisältökin paranee pikkuhiljaa. Joo.
No miten sitten nämä eettiset näkökohdat ja saavutettavuus? Tästä sitten tarkemmin myöhemmin enemmän tässä sitten muissa webinaareissa, mutta tietoturva kannattaa ottaa aina huomioon, se on niin kuin äärimmäisen tärkeää. Eli tiedonhallinta, niin käytä vain aina sallittuja tietoja, eli on sitten yrityksessä, kelle sä oot töissä, tai sitten vaikka sun henkilökohtaisia asioita, älä ikinä laita sinne mitään asioita, mitkä on niin kuin, tai älä promptaa tai kehota semmoisia asioita, mitkä on niin kuin salaisia tai sensitiivisiä muuten, että sitä ei kannata tehdä, koska ne jää sitten tuonne järjestelmiin jonnekin, ja yhtäkkiä jossain Liettuassa joku voi saada sun jonkun tiedon jonnekin sitten jossain vastauksen muodossa, niin se ei ole koskaan niin kuin hyvä. Työkalujen valinta, eli suosi aina niitä turvallisia hyväksyttyjä alustoja, ja kuten Microsoftin Copilot tai ChatGPT Enterprise-versiot sun muuta, eli katso aina, että sä kuitenkin et käytä mielellään niin kuin ilmaisia työkaluja sillä tavalla, että tutki vähän sitä, että mitkä ne työkalut on, mitkä on niin kuin, miten käyttää malleina semmoisia, mitkä on koulutettu eettisillä materiaaleilla ja niin kuin semmoisilla, että on niin kuin luotettavaa tavaraa, mitä sieltä, tai luotettavia malleja. Se on tärkeää muistaa, että työkalut on oikeita ja ne on turvallisia silloin. Kun sä kirjaudut tekoälymallin tämmöiseen nettisaitille esimerkiksi, niin muista aina se kirjautuminen ja se salasana, että ne pitää olla aina vahvoja ja mieluummin niin kuin tämmöisiä tuplavahvisteita, eli että se suojaa sitten tosiaan sen pääsyn sinne sun omalle koneelle tai mallille. Kuratoi aina se lopputulos, eli aina kun sä saat sieltä lopputulosta sieltä, se antaa sulle jonkun lopputuloksen sieltä tekoälystä tai sieltä niin kuin syötteestä, niin tarkista aina se sisältö ennen kuin sä käytät sitä. Eli sen sijaan, että sä vain copypasteet sen koneen antaman sisällön vaikka sun mailiin tai johonkin sun postaukseen tai muuhun, niin se niin kuin näkyy sieltä. Eli mieluummin kattokaa se, lukekaa se läpi, kattokaa mitkä siellä on ne asiat, mitkä teitä kiinnostaa, mitkä on tosi hyviä ja mitkä on hyödyllisiä sille teidän intensiivillä. Niin kuin periaatteessa mikä se on se teidän asia, mikä teitä kiinnostaa siitä, mitä te haluatte lopputulokseksi antaa, niin kattokaa, että se niin kuin näkyy sieltä ja muokatkaa sitä, ettei sitten rupea näyttää siitä, että se on vain koneen tuottamaan sisältöä. Ja sitten aina kun sä olet näitä koneita käyttänyt tai näitä malleja, niin tietojen poistaminen, eli vuoden jälkeen puhdistamisesta. Että mieluummin se, että sä kirjaudu aina ulos sieltä first of all, sieltä niin kuin mallista, ja sitten poistaa aina ne semmoiset turhat chatit, mitä siellä ei niin kuin tarvita, koska siitäkin voi olla sitten tietoturvan kannalta niin kuin voi olla haittaa. Plussat ja miinukset. No pikaisesti plussat, se tarjoaa paljon uusia kykyjä meille ja me pystytään oppia sitä kautta paljon uusia kykyjä. Se on helppo oppia, kunhan sitä vähän käyttää aikaa. Muutamassa viikossa sä opit nämä kaikki aika helposti ja nopeasti, kun vaan katot ja tarkistat vaan, että mallit on oikeat ja ne mitä sä haluat saada sieltä ulos, niin on semmoisia asioita, millä sä pystyt aloittamaan, ja sitten sä huomaat, että se onkin yhtäkkiä aika helppo juttu, että ei se ole sen kummosempaa. Se lisää tehokkuutta ja tarkkuutta, ja sitten tosiaan niin kuin parannettua päätöksentekokykyä, eli koska dataa saa niin paljon helpommin ulos sieltä, ja sä pystyt analysoimaan sitä niin paljon helpommin, niin se myös helpottaa sitä kautta sitä päätöksentekoa. No, parannettu luovuus, se on tietysti asia, mikä on niin kuin hyvä muistaa. Hallusinaatiot, eli hyvät hallusinaatiot, tässä tapauksessa mä referoin hyvää hallusinaatiota sen takia, koska kun sä teet vaikka kuvia, niin se koko systeemi perustuu silloin hallusinointiin. Eli hallusinointi tarkoittaa silloin, että sä annat sille promptin, eli kehotteen, ja sitten se kone sen kontekstin avulla hallusinoi jotain, mikä suurin piirtein vastaa sitä, mitä sä oot sitten kysynyt. Eli mun mielestä kuvien perusteella tai kuvien generointi on niin kuin hyvä hallusinaatio. Se on niin kuin hyvä juttu. Se on se luova juttu siinä, ja se on mun mielestä se hauska homma ylipäätään. Sitten rutiinitehtävien automatisointi. Eli se on niin kuin tosi hyvä. Eli semmoiset asiat, mitkä vie normaalisti paljon aikaa ja tuntuu tylsältä, niin annat tekoälyn tehdä ne. No miinukset. Kaikki tämä tietysti voi johtaa myös siihen luovuuden puutteeseen. Eli kerta materiaalia tulee niin paljon nopeasti tai niin paljon ja nopeasti, niin voi käydä niin, että ihminen vaan sitten huomaakin, että se ei teekään oikeastaan mitään. Eli sitten kannattaa muistaa se, että kun se käyttää tätä näin, niin, ja sitä massaa tulee,
niin käytä kuitenkin omaa aikaa sen materiaalin niin kuin validoimiseen. Eli sillä tavalla sitä luovuutta pystytään vielä kultivoimaan siinä. Plagiarismi, se on riski. Muut turvallisuusriskit, kuten edellisessä sivussa mainitsin. Eettiset huolenaiheet, se on aina semmoinen asia, mikä on tärkeää muistaa, että nämä aiheuttaa paljon niin kuin jossain ihmisessä niin kuin tunnontuskaa, mutta ne pitää aina muistaa, että se on ihan ok. Ja sitten vinoutumat ja syrjintää, se on semmoinen, niin kuin, mitä tästä voi tulla tietysti, että niin kuin diskriminoinnit sun muuta, että tekoälymallit voi olla vähän niin kuin, voi olla vinoutumia, eli käytännössä just, että kun sä teet vaikka kuvan jostain, pyydät sen tekemään kuvan lääkäristä vaikka, niin sitten sieltä tulee aina valkoinen lääkäri esimerkiksi tai näin. Se on nykyään vähän parantunut, mutta tämä on niin kuin semmoinen asia, että se kuitenkin käytännössä tekoäly sitten käytännössä niin kuin tuo aina esiin niitä, millä tavalla, miten mekin ollaan maailma niin kuin nähty aikaisemmin. Eli se ei ole kovin niin kuin semmoinen, se on aika biased. Se tuo vähän semmoista niin kuin vinoutumaa siitä, millä tavalla sisältö niin kuin on sinne tehty ja laitettu. Että se ei ole niin kuin hyvä asia ollenkaan. Että muistakaa vaan, että pitäkää se mielessä, että se ei ole aina ihan se ei ole kunnossa ihan vielä. Sitten on hallusinaatiot pahasta, eli tässä tapauksessa tämä tarkoittaa sitten tuonne tekstipuolelle esimerkiksi sitä, että se saattaa puhua jargonia aika paljon, eli jos annat sille syötteen, jos sä pyydät jotain, niin sitten se voi yhtäkkiä hallusinoida sinne jotain aivan eri asiaa, mikä ei liity mihinkään, tai se voi puhua ihan jotain muuta. Niin edelleen kuratointi on tärkeää, eli katsoo, että se materiaali on semmoista, että sitä voi käyttää, että siellä ei ole sitä jargonia. Propagandat, jne, tämmöiset näin, no, jos digitaalisen sisällön määrä kasvaa koko ajan enemmän ja enemmän, niin sä et tiedä, mitä siellä on enää oikeaa tai väärää, niin sitä voidaan käyttää myös tämmöiseen valitettavasti. Sitten AGI, ASI, no sitä ei nyt mä laitoisin miinuksiksi, koska sitä ei kukaan oikein tiedä vielä, mitä se voi olla, mutta siinä voi olla paljon niin kuin pahaakin, mihin se voi johtaa sitten tommonen, että voiko sitten jo ihmiset voi olla, monet on sanonut, että no milloin koneet tulee meitä vastaan ja niin poispäin, niin en tiedä. Se nyt on semmoinen asia, mitä itse en ainakaan haluaisin nähdä, eikä toivottavasti moni muukaan, mutta tosiaan kun AGI:stä ja ASI:stä puhutaan, niin ei kukaan oikein vielä tiedä, mitä ne sitten loppupeleissä vielä oikein on. Tärkeimmät opit, eli muista keskittyä vahvuuksiin. Tekoäly auttaa meitä siinä, missä me olemme parhaimpia, eli sä voit automaattisesti niitä rutiinitehtäviä soveltamalla tekoälyä juuri siellä, missä sillä on suuri vaikutus. Sitten tietysti olennaista on niin kuin aina ne inhimilliset taidot, kriittinen ajattelu, luovuus, tiimityö. Ne säilyy keskeisenä osana merkityksellisten tulosten saavuttamisessa, se on hyvä muistaa. Ja yhteistyö teknologian kanssa. Tekoäly ei tule siis korvaamaan ihmistä, vaan se toimii meidän strategisena kumppanina ja se vahvistaa sitä tiimityötä. Luovia läpimurtoja. Generatiivinen tekoäly toimii katalyyttinä luovien aisteiden ylittämiselle edistäen uusia ideoita ja innovaatioita. Nämä on niin sellaiset asiat, mitkä on niin kivat jutut muistaa, että siitä tulee meille paljon hyötyä, siinä on paljon semmoista, millä tavalla me opitaan uusia asioita ja uusia taitoja ja näin. Että ne on niitä hyviä juttuja, että me yrittää keskittyä niihin ja sitten katsoa sitä kautta, millä tavalla itse pystyy kehittymään. Mutta hyvä, kun tietää niistä negatiivisista asioista, niin sitten niitä ei sitten tule ainakaan toistettua. Pysy kilpailukykyisenä, käytä generatiivista tekoälyä. Kiitos kun kuuntelit. Kiitos Umberto. Mitä? Kiitos Umberto. Siinä piti 1 tuntiin mahduttaa paljon asiaa ja ihan hengästyttävä tahti. Tässä ehtisi vielä muutaman kysymyksen, eli voitte kirjoittaa niitä sinne questions-kohtaan, mitä teille tulee nyt mieleen, mitä haluatte kysyä. Täällä yksi kysymys onkin, mainittiin nuo MFAMK-hankkeen verkkokoulutukset. Missä voin opiskella niitä? Eli ne ovat valmistumassa tämän kevään aikana ja ne tulee Kajaanin ammattikorkeakoulun Educamu-alustalle. Ne ovat kaikille tosiaan maksuttomia ja siellä voi omaan tahtiin sitten tehdä verkossa erilaisia muun muassa tekoälyyn, mutta myös muihin digimarkkinoinnin asioihin liittyviä koulutuksia.
ja niistä voi kerätä jopa 25 opintopistettä halutessaan tai vähemmän opintopisteitä tai olla tekemättä opintopisteitä lainkaan. Et sieltä saa sitten ihan oman settinsä valita. Täällä sanotaan, että todella hyvä esitys, kiitos. Uskotko, että tulevaisuudessa meillä on kaikilla oma ChatGPT edustamassa meitä? Uskon. Siis vastaanko? Kyllä. Joo, niin. Uskon. Itse olen tehnyt niin kuin, yrittänyt rakentaa itsestäni jo niin sanotusti digitaalista tämmöistä versiota, millä tavalla mä oon opettanut, että niin kuin se tietää, mitä se tietää minusta ja millä tavalla mä puhun. Eli mä oon vaikka käyttänyt vaikka mun jotain maileja tai muuta sisältöä, opettanut sille, että mikä mun tapa puhua on ja näin. Ja mä yritän niin kuin mahdollisimman paljon automatisoida sitä mun omaa perustekemistä. Että mä uskon, että tällä hetkellä tuommoisen tekeminen, mitä mä tässä teen, se vaatii vähän jo tietotaitoja enemmän, mutta mä uskon, että niin kuin tulevaisuudessa menee siihen, että se on parin napin painalluksella. Eli kyllä mä uskon. Se on mun mielestä aika hyvä juttu. Mutta tosiaan siitä tulee se kysymys sitten, että filosofinenkin kysymys siitä, että mikä on sitten ihmisen ja työnteon rooli tulevaisuudessa, ja ne on sitten toinen keskustelu. Kyllä. Täällä nyt tulikin hyviä kysymyksiä, muun muassa, että kerrotko vielä, mihin nuo verkkokoulutukset digimarkkinoinnista tulevat tämän kevään aikana? Ne tulevat Kajaani ammattikorkeakoulun sivujen kautta katsottavaksi, mutta voi tilata tämän webinaarin jälkeen tulevan kyselyn kautta meidän uutiskirjeen, niin siinä kerrotaan ihan tarkkaan ja annetaan osoitteet ja päivämäärät, että milloin mikäkin aukeaa. Ja sitten Umberto, ehditään sulle vielä yksi kysymys täältä. Katsotaanpas. Uusia välineitä tulee valtavalla vauhdilla. Miten ihmeessä kaikesta pysyy kärryillä? Voisiko tekoäly auttaa tässä jotenkin? Tekoäly voi auttaa sillä tavalla, että sä voit sanoa sille syötteen muodossa, että mulla on näitä tarpeita ja minkälaisia työkaluja ehdottaisit mulle niin kuin tänään esimerkiksi. Eli ei ole mitenkään mahdollista, että pysyy noissa niin kuin, kärryillä. En minäkään, vaikka mun työ on niitä tutkia joka päivä, että mitä sieltä tulee ja kokeilla niitä, mutta se aiheuttaa ahdistustakin, eli en suosittele lähteä siihen. Mutta kyllä toki sitten tekoälyltä voit kyllä kysyä, että kunhan sä vaan kerrot sille, että mitkä ne on ne sun asiat, mitä sä haluat, että missä se auttaisi sua, ja pyydät niitä työkaluja, eli oikea syöte siihen, niin kyllä se varmasti sulle antaa sulle sitten ne oikeat työkalut ja näin. Mutta sitten tietysti kannattaa myös kertoa sille, että sä haluat, että ne on turvallisia ja sä haluat, että ne on niin kuin eettisesti rakennettu ja niin kuin näin poispäin. Niin kyllä se ottaa ne niin kuin huomioon. Yleensä ne on nämä isoimmat yritykset, ketä niitä kuitenkin sitten tekee, koska siellä on sitten jo paljon opittu ja paljon rahaa syötetty sinne kehitystyöhön niin paljon, niin suosittelen, että katsoo niitä. Tosi hyvä. Nyt me lopetellaan, kun kello on jo vähän yli 11. Ensi viikolla nähdään taas näiden samojen hankewebinaarien merkeissä. Jatketaan tekoälyaiheella ja tällä kertaa sitten tekstin tuotanto ja tarinankerronta on vuorossa 11.3. kello 10. Tervetuloa sinne. Kiitos sinulle Umberto ja kiitos yleisölle. Palataanpa ensi viikolla. Moi moi. Kiitos kaikille. Moi moi.